morjesta, päivää pöytään. Oli se sitten vaikka aamupala tai lounas. Niin, nyt tänään on hieno päivä. Luetaan vähän teidän kommentteja. Elikkä ensimmäisenä täällä on Nibatsador. Hullut trickshottia vieläpä ykkösellä purkkiin. Tämä on itse asiassa toteutin just, että oli kyllä hyvä kommentti. Kiitos Nibatsadorille. Kiitos kommentista. Keksu232 kommentoi. Teit päiväni tällä mahtavalla videolla. Rakastan videoitasi. Näitä on vaan niinku. Kyllä näitä on kiva lukea. Kiitos ihanasta kommentista, Keksu. Clickbait. Videossa ei ollut kuvassa näkyvää taloa eikä roikkoista maisemaa, mutta silti luikahti kaunis kynäsi tuonne mun kinsyleilyyn. Clickbait. En kyllä sanoisi, että olisi clickbait. Tee semmonen huippukiva kalenteritesti. Eli jotain joulukalentereita ilmeisesti niinku testiin sitten. Mutta toi vähän oli liian myöhässä toi kommentti nyt. Mutta kiitos kommentista kuitenkin. Menetin 3 vuoden Kokeile Fentan. Oot parempi kuin Ladsi Kulman. Eli on niinku parempi tubertaja. Kiitos Mehmetti. Tee Bottle Flip Challenge. Toi on kyllä ihan hyvä idea ja on kyllä kestosuosikki katsojien keskuudessa. Ton voisi kyllä toteuttaa joku päivä. Sitten Mehmetti kommentoi vielä, että stream-snaipata karke Fortniteissa. Toi on hyvä idea myös. Vois vaikka tehdä. Ja eiköhän mennä sitten seuraavan videon kommentteihin sitten. Goofy Guy 1230 kommentoi. Toivottavasti urasi vie sinut pitkälle. Sinulla on mahtavaa taitoa sisällön tuottamiseen ja hyvin koskettavia teoksia teet joka päivä. Kiitos näistä kauniista sanoista. Kiitos. Loistavaa komediaa. Hyvä, jos olen niin kuin hauska ollut, saanut nauratusta. Tee nukkumisstriimi. Voi olla tulossa. Mahdollisesti. Otto Olio on kommentoinut, että mahtava video ja kiinnostavakin, kovin kiinnostavakin. Kiitos Otolle palautteesta. Hyvä, että kiinnostaa. Milloin podcast? En ole ihan varma vielä, mutta lähitulevaisuudessa. Tämä oli erittäin herkkä teos. Periksi antamattomuutesi toi tipan linssiin. Jopa aikuiselle miehelle. Suorastaan hurmaavaa. Kiitos. Todella koskettavia kommentteja olette laittanut. Ja olen näistä hyvin iloinen. Ja laittakaa jatkossakin. Niin kiitos näistä. Kiitos. Ja seuraavaa. Se mennään seuraavaan. Mielestäni reagointivideot ovat mahtava idea. Se on kiva kuulla, että miellyttää. Taitavasti
analysoi tätä huippulupauksen videota. Kyseessä saattaa olla seuraava Suomi-tuben tähti. Odotan innolla huomisen luukkua. Se on mukava kuulla. Ja tosiaan oli kyllä mielenkiintoista seurata tommoista, niin pääsi seuraamaan tommoista uudenlaista tubettajaa. Ja siinä oli nää tällä kertaa. Mutta huomiseen luukkuun sitten. Tästä videosta voisitte lähettää kyllä terveisiä ei. Sedille. Ja sun sedälle. Ja palaillaan astialle sitten.